puolestaan on vierassarjataulukossa vasta 9. Salmonin pusku tulee aika lailla keskustaan ja Parikka pääsee lopulta ampumaan Uimaniemen syötön jälkeen. Yllättävissä vaikeuksissa, vaikka pallo tulee suoraan kohti, Parikkaa passaa viereen Uimaniemelle. Uimaniemen keskitys, Ameobi on korkeimmalla, mutta vähän epätasapainoisesta asennosta joutuu. Sihvola. Ramadigaye yrittää Okaforille, mutta pallo tulee jälleen Vepsun hyökkäyssuuntaan katsottuna vasemmalle laidalle ja Lomski ajaa keskustaan. Jääpä kuti jollain tavalla piippuun nyt. Osognesin purku saranpää saa jätettyä viereen. Dafo ampuu kaukoa! Ampuuko maalin? Eipä aivan. Olipa kova yritys kenialaiselta. Grönruus. Sihvola vieressä jatkaa uudestaan pallon Grönruusille. Williams päivystää keskellä ja pääsee puskemaan. Puskee maalin! Nypan ensimmäinen hyökkäys tässä ottelussa. Ja tiedetään, että Williams tietysti kookkaampana pelaajana parempi pääpelaaja on kuin sarapää, mutta joka tapauksessa näin nigerialainen viimeistelee Veikkausliigassa uransa 18 maalin. Paha kun polvea pidellään, ai ai kun ikävästi polvi taittuu tuossa kohtaa ja nyt kyllä näyttää niin pahalta, että huolet Mypa-leirissä ovat suuret. Grönruusin vasurin keskitys tulee takatolppaa kohti sillan Ameobi. Uudestaan palvaan onnekkaastikin Björkille, joka pelaa keskustaan. Parikka lähtee vauhtiin, mutta saman tien tulee Pyhäranta myös maalistaan vastaan. Strandvallin keskitys etutolpalle. Kelan pääsarjassa Fredrikshavnissa osan aikaa kaudesta takatolpalle. Tällä kertaa Strandvallin keskitys. Pyhäranta nyrkkeilee. Sitten Kerr kulmalipulle. Gelan päästä pallo korkeuksiin. Pyhäranta on vaikeuksissa. Tilanne jatkuu edelleenkin. Strandvall odottaa ja pyytää palloa vieressä, mutta ei missään vaiheessa tule syöttöä. Edelleen kulman antanut Kerr pystyy keskittämään. Ameobi yrittää päästä ja hyppää aika lailla. Ja lisäajan pituus tälle puoliajalle on 2 minuuttia. Kerr. Vasuri keskitys. Tulee hyvän paikkaan. Parikka puskee. Puskee kuitenkin takatolpalta ohi maalin. Alueen sisään ja maalin edustalla on kova säpinä ja pallo tulee sinne. Pyhäranta kaatuu. Pallo edelleen pelattavissa. Pystyykö Mypa purkamaan? Vastassa jätty viereen. Strandvallin keskitys. Ameobi. Ameobi pääsee puskemaan. Pyhäranta sylkee eteensä. Pallo käsiksi ja Strandvallilta tällä kertaa hieman kauemmaksi Okafor. Körin antama kulma takaa tolpan tuntumaan. Pyhäranta, pääseekö pallon kiinni? Kyllä pääsee. Kyllä pallo tulee Okaforin päähän, mutta hän ei saa suunnattua puskua maalia. Lomski on hieman kadonnut kuvasta. Sihvola. Sihvola pääsee kokeilemaan vielä pienestä kulmasta takena. Tähän mennessä Kerr. Taisi yrittää kaukaa maalia. No mitä sitten tapahtuu Pyhärannalle? Aika hurjaa luokkaa, kun Kerrin kulmapotku tulee takatolppaa kohti ja lähellä mennä suoraan maaliin. Vierestä lähtee Uimaniemi kiertoon. Lomski keskittää Ameobille, joka on paitsiossa. Todennäköisesti pelaamaan tuota Lomskin paikkaa vasemmalle puolelle hyökkäävään rooliin. Kerrin keskitys on hyvä. Se on todella hyvä keskitys. Koskimaa jatkaa pallon maaliin. VPS tasoittaa 1-1. VPS ensimmäinen maali. Ameobi on siellä paitsiossa, mutta pallo ei. Vai onko paitsiossa? Joka tapauksessa Koskimaan laukauksesta suoraan menee maaliin. Tässä näin sutaisu, eikä Pyhärannalla ole mahdollisuuksia. Ja sitten Strandvalla. Yleensä hyvin mukana. Hietalahdessa, kun VPS-rajaheitto tulee suoraan Pyhärannan syliin. Kerr keskittää ja jälleen tulee vähän samoille paikoille vasuri keskitys kuin hetki sitten, mistä VPS pystyi pelin pistämään 1-1. Uimaniemi. Aho on vaikeuksissa. Parikka! Pyhäranta torjuu! Pallon laidalle Strandvall. Strandvallin vasurin keskitys sinne maaliaukolle. Seabrook ei pääse muuttamaan pallon suuntaa. Hop hop, Pyhäranta
yrittää nyrkkeillä, mutta ajaa itsensä ohi pallosta. Hoivala lähtee itse pallon kanssa keskustaa kohti Strandvall. Hyvä syöttö eteenpäin, Parikalle ei ole paitsi jo, Parikkaa keskittää. Ja siinä on paikka Currylle, lukemat ovat 2-1 nopeaan tahtiin. Ensimmäisen maalin syöttäjä Grant Kerr on maalin tekijänä. Keskityksen jälkeen. Ja hallittu viimeistely tulee skotlantilaispelaajalta. Kielan keskitys menee sillan päätä kohti suoraan. Mutta pallo ei tule aivan sinne saakka. Okafor ottaa Koskimalta pallon pois. Ja lähtee murtautumaan boksin sisään. Syöttö toiseen aaltoon. Sieltä tulee Xevnet Kela. On Ousognesin pihdeissä. Kerr. Kerr pistää loistava syötön ja Ameobi on yksin läpi. Loori tulee vierestä. Pelaa puhtaasti. Ameobi nurin. Ja sitten Mypa hölmöilee. Oi mikä hölmöily ja Strandvall pistää sinettiä tälle kamppailulle. Ja Soirin kantapäästä. Pallo tulee Strandvallille ja ei tässä ole Pyhärannalla minkäänlaisia mahdollisuuksia. Siinä näin. Outo maalia. VPS on toisella puoliajalla näyttänyt vahvuutensa. Hakee paikkaa. Ja Kerr tulee taustalta ja ampuu vain hieman ohi maalin. Seabrook tulee taitavasti kahden pelaajan välistä ja syöttää Strandvallin maaliteko paikkaan ja lukemat ovat 4-1. Sebastian Strandvall huudattaa vielä kertaalleen vaasalaisyleisöä.